Siis tässä oli mun kotioutfit. Tää on siis Serkku valitsee vaatteet. Video. Niin, tässä on mun kotiasu. Joo. Ja Näitä vielä niitä housuja vähän. leveät ja kannasukat. Kannasukat, joo. Kannasukat on hyvät. Joo. Pitäisikö nyt laittaa ränkätä toi? Tää on 35. Joo, se on ihan hyvä. Tasa. Seuraava On juhla. Juhla. Okei, nyt mä esittelen mun juhlaasun. Joo, siis ensimmäisenä. Ei siis mä esittelen mun juhla. Ensimmäisenä on tämmönen uusi huppari, minkä mä sain mun serkulta. Joo. Ja sitten on pantterimekko. Ja mä laitan nyt tän pantterimekon eka päälle. Ja noin, tässä on se lukki. Ei siis, tässä on se huppari. Se pitää olla se. Se pitää. Siis pitää olla se silleen Auki. No niin, miksi sä laitat tän? Mä laitan tän 45 Okei, eli keski. aika keskellä. Mutta sitten Joo. vielä tokaksi. Niin, tokaksi. Okei, seuraava on bile. bile. Joo, Ja sitten tulee yö. Niin. Okei. Nyt mä esittelen ne ja sitten mä laitan ne samalla lailla kuin äsken. Joo, Ensimmäisenä on tämmönen tosi ohut paita, mikä on. Siinä on glitteriä. Joo, eli siis se. Sitten on tällainen hame. Joo. Onks tää sun antama? Mistä? Ei. Niin tämmönen hame. Mut sit mä laitan nää niin Ja kannasukat. jakkanasukat. Ja NYT. Siis tässä on mun lukki. Tää on siis se paita. Kannasukat on jalassa aina. Ja tää on napis. Ja sitten on tää hame. Nyt pystyy näyttää sitä mut hame. Ja sitten kannasukat. Okei. Ja sit Miksi sä seuraava. laitat tän? 525. Ykköseksi. Ja Okei. sitten tulee yö. Okei, siis mä esittelen mun yövaatteet. Eli ensimmäisenä on tämmöset ruutu. Sitten on tämmönen musta pöllö, mitä mä tykkään. Ja nyt mä laitan ne samalla lailla kuin äsken. NYT. Nyt. Noin. Tässä on yölukki, eli siis tässä on tää pöllö. Sitten tässä on yöhousut ja kanahousut. Ja seuraava on, että Mihin sä nytten Ai niin, ja tää on myös 5/5. Ei siis toi. Jos saa olla vaan niinku 5/5, 4/5, 3/5, 2/5 ja 1/5. Joo. Kumpi? 2/5 vai 1/5? 2/5. Okei, koska sä et tiedä mitä on tulossa. Eiku, 1/5, mä tiedän mitä tulee. Okei, sä et vielä tiedä. Okei, siis Seuraava on silleen, että mä päätän silleen, että Mila ei kuule sitä ja se puhuu täällä. ja mä puhun. Mut se... Haluatko sä mennä vaikka? Joo, ei siis. Mä laitan tämän mikin pois ja Armilla on tää. Ja sitten kun mä tulen, mä laitan tämän takas päälle. Mutta Armi ei sit näy, että se vaan puhuu. Joo. Niin se sitten alkaa, niin mä laitan tämän pois. Näin. Sä et saa kuunnella. Joo. Heippa. Okei. Ottakaa. Seuraava asu on sellainen, että mä yritän tehdä siitä mahdollisimman hassun ja sellaisen trollin. Katsotaan, mitä Mila selviää. Okei. Okei. No niin. Ensimmäinen asia on tällainen laukku. Sitten. Tää on niinku aluspaita. Ja tää paita tulee siihen päälle. Okei. Ja nää on housut. Okei. Mä laitan nyt nää äänet.
Oho, se meni vähän aikaisemmin. Ei saata. Siis tähän tuli verrattu mukaan. Siis on joku tämmönen. Näytetään myös sun housuja. Ukkarit! Oho. Ja sitten laukku. Ja reppu. Okei. Mitä sä luulit, että tää oli? Mökkeily. Okei, tää oli sellainen, niin kuin, että ei niin hieno. Että yritit tehdä siitä niin... Nörtti. Eikö? Tää oli silleen ei hieno. Minkä sä... No sulla on enää yksi vaihtoehto ja se on vikasia. No niin. No kiitos kun katsoit tätä videoa. Sanokaa mikä oli teidän mielestä hienoin kommenteissa. Ei. Hello. Heippa.